Presidentinvaalien loppuhuipennus lähestyy. Presidentiksi nousee joko Alexander Stubb tai Pekka Haavisto. Millä ilveellä maakuntien äänet voitetaan ja vaikuttaako Jussi Hallaahon älähdysvaaleihin? Näistäkin aiheista puhutaan nyt Maikkarin Eeva Lehtimeen kanssa, keskustan Mikko Savolan kanssa ja Hesari Marko Junkkarin kanssa. Tervetuloa teille. Kiitos. Kiitos. Niin, Mikko, sinun ehdokkaasi Olli Rehn putosi nyt sitten ensimmäisellä kierroksella, niin äh, paljastapa nyt meille, että ketä äänestät toisella kierroksella ja miksi? No, tämä on tietysti aika liikuttavaa ollut, että nyt on aika paljon kosiskeluja ollut molemmista suunnista. Ei menty maanantai-aamu, niin puhelin ensimmäisen kerran soi ja sitten meni tunti eteenpäin, niin soi toisesta leiristä. Me ollaan keskustalaiset hyviä ihmisiä ja se on ollut mukava kuulla, kuinka toivottiin jopa vielä parempaa menestystä oli Reenille ja kaikkea muuta, muuta tällaista. Tota, mä oon huomannut sen, että molempien kannattajia on sekä omissa kannattajissa, niissä, jotka äänesti oli Reeniä ja niin edelleen, että mä oon pidättäytynyt kertomasta, että kumpaa itse äänestin. Tiistaina tämä hoidin ja kannustan kaikkia äänestämään. Mutta et kerro tuota valintaasi. Eeva, sä kirjoitit, että nyt tietysti tässä kamppaillaan maakuntia äänestä ja halutaan miellyttää jopa mielistellä Reenin äänestäjä, niin minkälaisia esimerkkejä sulla on kertaa? No tässä on kaksi helsinkiläissyntyistä, aika tämmöistä elitististä ehkä ehdokasta, ovat hyvin globaalisteja, Eurooppa-myönteisiä, kansainvälisiä ja kummasti ovat semmoisen syvä maaseutu äh, sydämensä sitten löytäneet tässä vaalikampanjan loppumetrillä. Meilläkin puhuttiin eilen ihan aiheesta, Itä-Suomen tilanteesta, rajan tilanteesta ja miten koko Suomi saataisiin pysyttyä asuttuna, niin vähän alkoi tuntua, että Itä-Suomen presidenttiä kun tässä valitaan, että kyllä oli paljon, paljon heillä sitten tota, mielen päällä, mutta hyvä, että maakuntien asioista puhutaan ja siellähän niitä ääniä on nyt tarjolla, että sen takia totta kai molemmat on yrittänyt kiertää myös näiden suurien kaupunkien ulkopuolella, mutta kyllähän tämä meininki vähän, kun tuo Mikonkin puhetta kuuntelee, niin tulee sellainen urheilumeininki, että tässä on niin politiikan siirtomarkkinat käynnissä, että Teuvo Hakkarainen iski jo toisen joukkueen pipon päähän viikonloppuna ja, ja ekonomistit on jakautunut kesken ja varmaan on keskustalaisten ja sitten keskeisten perussuomalaisten tota, poliitikkojen puhelimet pirissy aika kovaa heti sitten sunnuntai-illan jälkeen. Miltä se, Marko, näyttää maakuntien keskustalaisten ja perussuomalaisten äänten kalastelu? No, maaseudun tulevaisuus varma, olisi varmaan julkaista niin kaksi etusivua joka päivä, kun ne kamppailevat <coughs> molemmat leirit siitä, saa ostaa mainoksen etusivulle. Tota, onhan tämä ollut, tota, mä vedin sitä Hesarin tenttiä tiistaina ja siellähän muun muassa Pekka Haavisto kysyin, että mikä on tota, poliittinen puhe, joka jää nyt sydämeen sellaisena lämpöisenä muistona ja Haavista nosti Johannes Virolaisen. Kyllä kuule läikä. <laughs> <Ja> läikä. <laughs> sanotaanko, että maunulalaisessa kotikatsomassa pääsi tirskahdus siinä kohtaa. On ja kyllähän tässä on myöskin niin kuin, tota, Siis oikeastaan molempia, sekä perussuomalaisia että keskustalaisia on nyt silleen kyllä pidetty kuin kukkaa kämmenellä. Kyllä se kuulee, kuulee, kuuluu kaikista kommenteista. Että. Joo, rakkautta, politiikan rakkautta kyllä. on nyt paljon ilmassa, keskustalaisia kohtaan erityisesti. Varmaan se analyysi on vähän molemmissa leireissä, että että aktiivisemmin ja niitä ääniä olisi helpommin saatavissa reenin kannattajien joukoista, mm. että se kysymysmerkkihän on, että kuinka paljon perussuomalaiset sitten ylipäätään lähtee äänestämään ja kuinka paljon he jäävät kotiin, eli mole, molemmissa leireissä ja ilmeisesti erityisesti Haaviston leirissä on ajateltu, että, että, että keskustalaisista voisi olla vähän helpompi saada sitten Pekka Haaviston taakse noista. Gallupeistakin, Me, meidän HS Gallup, joka tuli maanantaina, niin sen mukaan, niin, niin, jos oik, oik, ulkoa muistan, niin perussuomalaisten niin kuin, äänestäjistä 86 prosenttia sanoi äänestämänsä tota, Stubbia, mm. reenin tai keskustalaisista, koska se on ollut... Niin kuin, 60 suurin piirtein. Ja, ma ja Maikkarin tilaman tutkimuksen mukaan 32 prosenttia halla äänestäneistä edelleen miettii tuota valintaansa ja 29 prosenttia reeniä äänestäneistä. Niin mitä siellä keskustan kentällä pohditaan ja millä perusteella tuo päätös nyt sitten tehdään? No mä luulen, että Pekka Haavisto pidetään enemmän, enemmän semmoisena kansan miehenä, että kun hän, hän kiertää ja hän, hän tuo tavallaan kansan läheisemmin näitä asioita, asioita esiin, mutta sitten taas hänen tämä vihreä tausta vaikuttaa tosi lujasti. Viime kaudella otettiin niin paljon vihreiden kanssa eri asioista yhteen, silloin aika syvät jäljet siellä, että tätä vaakakuppiahan siellä, siellä niin kuin meikäläiset punnittee. Ja sitten on ehkä se, että äänestetäänkö jomankumman puolesta vai jompaa kumpaa vastaan, niin tätä vastaan äänestämistä siellä mm -hmm. myöskin tapahtuu jonkun verran. Itse tuu Etelä-Pohjanmaalta, siellä on aika konservatiivista se ja äänestäjä, äänestäjäkunta ja sitten myöskin tämmöiset arvokysymykset jonkun verran siellä, siellä vaikuttaa, mutta mun nähdäkseni sekä stupetta että on arvokysymyksissä kyllä aivan samalla viivalla, että ei niitä kyllä niistä erota. Kauheasti ei eroja tuu. Tänään tuli siis nyt torstaina, kun tämä kuvataan, niin tuli tuo Ylen presidenttikysely. Siellä oli 54 stupille ja Haavistolle 46 Hesarissa ja maaseudun tulevaisuudessa oli ihan samat luvut. Niin Onko tämä nyt tässä? Voiko Haavisto vielä jotenkin kivuta stupin ohi? No kampanja on Haavistolla selvästi niin nousujohteinen, mutta kyllä toi, eikö se ole kahdeksan prosenttiyksikköä se ero, niin kyllä se alkaa olla sen verran iso, että iso ihme pitäisi tapahtua, että Haavisto voisi mennä Stubin ohi, että itse olen miettinyt sitä, että kun ennakkoäänestys oli niin vilkasta, siellä on paljon naiset ollut liikenteessä, kaikki nämä taustadatat eri kyselyissä näyttää, että erityisesti naiset on haavistunut takana. Että voisiko tilanne olla sitten niin, että kun ennakkoäänet tulee, niin ehdokkaat olisivat siinä kohtaa lähempänä ja sitten se ero lähtee kasvamaan, kun äänten laskenta etenee? Mutta me, se on itse asiassa ero miesten ja naisten välillä tosi iso. Se on se 9 prosenttiyksikköä, niin kuin naiset äänestävät enemmän kuin miehet. Ja se oli ekalla jo naiset äänestävät ennakkoon enemmän mutta silloin se olla 5,5 prosenttiyksikköä, että se ero on iso. Ja sitten näistä taustatiedoista, tiede, taustadatoista tiedetään, että tota, haavisto on suositumpi naisten keskuudessa, mutta sitten toisaalta Stub on taas, niinku mitä iäkkäämpi äänestäjät on kumpaa sukupuolta tahansa, niin se todennäköisemmin äänestää Stubia. Ja sitten taas ennakkoon äänestää ikäihmiset. Eli mm. Stubb tavallaan todennäköisesti saa näitä ikäihmisten ääniä enemmän. Että sitä on vaikea arvioida. Se siis on tosi vaikea arvioida, mutta kyllä tuo aika, aika niin kuin reilu tuo ero on tässä vaiheessa. Ja taloustutkimus taisi ennustaa tosi tarkasti myös myös sitten ykköskierroksen. Aika no, lähellä oltiin oikeissa lukemissa. Se taloustutkimuksen, sitä Ylen kyselyyn, niin se oli tehty 31.1.–6.12. Eikö tänään ole mikään kahdeksassa? Joo. Ja tässä on kumminkin, että se ei nyt ehkä ihan välttämättä kerro, jos se Haaviston kampanja on todella rajussa osussa, niin se saattaa ehkä vähän mennä vikaan, mutta kyllä se ero on iso. Mikko, miltä se näyttää, että nuo kampanjat, Haavisto on nyt tosiaankin kirinyt stuppia kiinni, niin mistä se johtuu? No kyllä ennakko ennakkosuosikki tuossa on. Peikkaan, että hän täh, täh, pitää tämä johto, nyt mikä hänellä on, koska se on aika, aika kova, mutta tokihan siellä nyt Haavisto tekee tätä nousua, mitä näitä kaluppeja kattoo ja hän ei kyllä jätä niinku yhtään tilaisuutta käyttämättä ja tekee kampanjan täysillä loppuun saakka ja, ja näyttää television, televisiosta pyörimään nyt enemmän Haaviston mainokset kuin Stubin mainokset omiin silmiin. Maaseudun tulevaisuudessa oli iso etusivu, että sitä kosiskelua tehdään, että kampanjakassaakin ovat nähtävästi keränneet aika hyvin, että et kyllä se voi yllättävänkin tiukaksi mennä, mutta Stuppo nyt ennakkosuosikki. Nähdään sunnuntaina, hmm. miten käy. Niin, puhemiehen vaalit pidettiin tietysti tiistaina, ja Jussi halla sai ainoastaan 91 ääntä, ja sehän on tietysti niinku aika vähäinen määrä, eli, eli protestia siellä näkyy, niin voiko tämmöisellä äänestystuloksella olla jotain merkitystä nyt näiden vaalien kannalta? No kyllä, tota, Halla-aho teki siitä presidentinvaalikysymyksen, eli Keskari taidettiin mainita siinä, että, että, kun varsinkin tyytymättömyyttä hänen puhemiehenä oli tuolla SDPn eduskuntaryhmässä taustakeskustelun perusteella erityisesti viitattiin näihin ylelausuntoihin siihen, että täytyy olla syntyperäinen Suomen kansalainen, että voisi toimia kansanedustajana. Näitähän lausuntoja annettiin nimenomaan presidentinvaali kampanjan aikana, mutta saman aikaan hän on ollut puhemies. Toki siellä on ollut tyytymättömyyttä myös hänen toimintaansa puhemiehenä ja siihen, että onko hän puoluepolitiikan ulkopuolella tai sen yläpuolella ja toimii arvokkaasti. Mutta kyllä sitten halla teki aika selvän yhtäläisyyden siihen, että oli jonkinlainen kosto siitä, että hän tulikin presidentin kolmanneksi. Ja ei se nyt musta niin rivien välissä ollut, tota, suositus tuli käytännössä siihen, että ei nyt alkaa kannata näitä vihervasemmiston Ehdokasta Haavistoa äänestää. Se ei ollut kyllä yhtään rivien välissä. Että sehän oli minusta kyllä puhemieheltä ihan käsittämätön lausunto, tämä kes, kes, keskisorme ja tota hänen äänestäjilleen kommentti. kyllä puhemiehen pitäisi olla kun tämän päivän politiikan... Ei ollut tyylikäs. Ei ollut lainkaan tyylikäs. Ja tämähän oli Haavistolle sitten taas hankala, koska kyllä siellä Haavistonkin leirissä ymmärrettiin, että tämä tota, piikki oli heille suunnattu. Ja että Haavisto siinä meidänkin tentissä koitti sanoa, että hän on aina äänestänyt allaahua puhemiesvaalissa. No. Niin, halla siis tosiaankin sanoit, että oli keskisarman sormen näyttö häntä presidentinvaaleissa äänestäneitä kohtaa ja vihjas, että kantansa pohtivat osaavat nyt sitten lukea tämän viestin ja tietävät, ketä äänestää toisella kierroksella. Niin, miltä se, Mikko, kuulostaa? No, pitäisi sanoa ehkä näin, että hallituspuolueiden kannattaisi myös itse vähän keskustella, koska 91 ääntä on aika pieni määrä. Me Mä pantiin meidän eduskuntaryhmän keskustelu, jota ei käyty koko asiasta, muuta kuin todettiin, että tuetaan vakiintunutta käytäntöä ja puhemiesjohtoa. Eli toisin sanoen, kyllä niitä lipeämisiä on tullut sieltä hallituspuolueidenkin riveistä ihan jo väkisin. Mm. Toi on kyllä ja, tosi kiinnostavaa, jos keskusta on äänestänyt pääsääntöisesti halla niin siellä on kyllä aika moni, varmaankin koko rkp ja ehkä kokoomuslainenkin livennyt. Eli, eli, kyllä sitä sillä puolella on. Ja sitten puhemies on instituutio, ja kyllä tämmöisissä kaikista huolimatta toivossa arvokasta Käytöstä niin mitä myöskin. mieltä olit näistä hallaahon kommentoista? No, ei ne oikein puhemiehelle sopivia kommentteja ne. ollut kieltämättä. Että toivoisi, että hän asettautuisi tällaisessakin tilanteessa tilanteen yläpuolelle ja edustaisi instituutioja. Ja, ja varmaan se kritiikkikin, mitä häntä kohtaan sitten on tullut, niin sitä koetaan ihan aidosti, että puhemies ei ole ollut siellä yläpuolella niin kuin, niin kuin pitäisi olla. Peili on yleensä hyvä. Hyvä väline tämmöisessä, että normaali ihminen vähän miettii, että olisiko siinä toimintatavassa jotain muutosta. Ja siinä se vähän niin kuin harmi, että hän hävisi tyylikkäästi, niin antoi hy hyviä kommentteja, oli jopa vähän niin kuin helpottuneen oloinen silloin ensimmäisen kerran vaaliiltana. No sitten totta kai mediat haukuttiin ja, ja kaikkea sitten siellä omien edessä, se on nyt jotenkin siihen on niin totuttu. Mutta sitten vähän tuossa tulee semmoinen katkerakoston himo, niin tota se niin kuin kertoo myös vähän niin kuin huonosta paineensietokyvystä mm. ja, ja, vähän sellaisesta vainoharhaisuudesta, että aina ollaan niin kuin salaliittojen kanssa niin kuin liikenteessä, niin ei, ei, ollut kyllä hyvä juttu. Mä oli jotenkin yllättynyt, koska mun mielestä niin kuin halla teki itse asiassa aika hiedon kampanja, hän oli musta tosi hyvä näissä tenteissä ja oli tavallaan musta, ylipäätään tenteissä käytiin mutta tai käydään hyvää tämmöistä turvallispoliittista keskustelua ja siitä on myös iso ansio halla joka musta oli hyvä, hyvä näissä tenteissä ja tavallaan Jotenkin näissä tenteissä ja vaali, presidentinvaalikampanjassa ei juuri näkynyt tämä tämmöinen halla niin kun nälvitää mediaa, ja kyllä niitäkin pari tuli, mutta hän oli jotenkin tosi tasapainoinen ja rauhallinen, ja nythän hän on taas palattu arkeen. Mm. Nyt näitä tenttejä on tietysti ollut joka ilta, ja tänään jatkuu, ja eilen oli Maikkarin tentti, Eeva, sun kollega Jan Andersson veti sen silloin, ja, ja tiistaina tuota, oli tosiaan Hesarin tentti, jossa Marko oli mukana, niin tuliko näissä tenteissä nyt jotain uutta yllättävää? Kyllä mä luen, että ne on kaavittu ja leivottu ja käännetty ja ulkopolitiikan puhuttu ja vaimot ja lempiruot ja kappaleet ja kaikki mahdollinen käyty, että keskustelu on hyvää, mutta kyllä se on ollut silminpistävä, että ei se isoja uutisia enää toisella kierroksella juurikaan ole tullut. että Alhol on noussut uudestaan, ydinaseista on puhuttu, sitten vähän tuli meidän tentissä ero, että, Haavisto sanoi, että pitäisi lakiin kirjata selkeästi tämä, että miten tämä tiedonkulku menee presidentin ja sitten eduskunnan välillä, välillä sitten tota, näissä NATO-asioissa. Ja siinä taas sitten Stubb oli sitä mieltä, että, että nykykäytännöllä voidaan jatkaa, että katsotaan, miten tämä homma toimii, että mennään niin kuin niinistön luomalla tavalla. Nyt mm. Nythän tuo suhde on ollut yksi suurimmista erottavimmista tekijöistä ja siitä on puhuttu tosi paljon, niin Mikko, minkä takia siitä puhutaan niin paljon? No varmaan tämä on semmoinen, jonka ihmiset jollakin tavalla mie mieltää, niin kuin, että ydi ydinasekysymyksen. Itse on tässä niin kuin sillä kannalla, että meillä ei pitäisi olla rajoitteita, on, on tätä niissä yhteyksissä, missä itse on ollut asiaa vaikuttamassa, eli aina esiin tuonutkin, että ei pidä olla, olla tavalla rajoitteita, että minkälainen Naton jäsenmaa me ollaan. Eli Stubbin linjoilla. Stubbin linjoilla. No, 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 joo, kyllä, tässä kysymyksessä kyllä. Mutta sitten taas niin kuin, mun mielestä semmoinen, mistä en ole kaikkia tenttejä toki pystynyt katsoa, kun niitä tulee niin paljon, mutta, mutta tämä, tämä värisuora kysymys on semmoinen, mm josta varmasti kannattaisi vielä viimeisinä päivinä puhua, että onko tämä ihan, ihan, terve, jos on presidentti, pääministeri, ulkoministeri, puolustusministeri, puolustusvaliokunnan puheenjohtaja, ulkoasian valiokunnan varapuheenjohtaja, suuren valiokunnan puheenjohtaja, kokoomuslaisia, niin se on kyllä aika, aika iso, iso, ja pitkä rivi ja menee ihan parlamenttitasolle asti, että tässä, tässä joukkiossa joku Kimo Kiljunen, valiokunnan puheenjohtaja, meikäläinen puolustusvaliokunnan varapuheenjohtaja ja kaikki muut on kokoomuslaisia. Tokihan presidentin pitää olla siellä yläpuolella ja onhan Sauli Niinistönkin tausta kokoomuslainen, mutta, mutta hän kyllä on hyvin pystynyt erkaannuttamaan se oman taustan. Hän on itsepäinen päinen tuotani, niin johtaja mm. ja, ja tota, ei, ei kyllä puoluepolitiikka on hänellä näkynyt, mutta, mutta, siinä pitää, tästä kannattaisi ehkä viimeisenä päivinä keskustella. Niin, no keskustellaan nyt sitten. Jos Alexander Stubb valitaan presidentiksi, niin meillä on tosiaankin aika vahva kokoomuslainen värisuora. Näettekö se sen ongelman? Mutta hän ei sinänsä historiallisesti ole ihan tavatonta. Kyllä Demarella on myöskin ollut nyt Tämä on aika paljon on. laajempi. tämä menee ihan sinne eduskuntatasolle asti. Tämä menee sinne, sinne tasolle, sinne, tasolle, asti, mutta... Onhan se ongelmallista, mutta hän on niin kuin koska kaikki nämä valinnat on tehty, eihän näitä on tehty niin kuin yhtenä könttänä. Tämähän on niin hallitusneuvostoluissa sovittu salkkujako ja eduskunnassa ryhmät sopinut keskenään näistä valiokuntapaikoista ja nyt on presidentinvaalit. tämä on osin sattumaa, mutta kyllä tämä myös kertoo siitä, että hallituksessa on ainakin yksi puolue, jota ei niin ulkopolitiikka niin kauheasti kiinnosta, että he eivät ole sitten niin kuin tavallaan ottaneet näitä salkkuja itselleen. Mm. Ja sitten tässä unohtuu vielä, tai se unohtuu EU-komissaarihan, sehän paikka tulee menemään kokoomukselle myös. Tai sanoitko sen, se oli niin pitkä se En, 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 en mennyt EU-tasolle asti, mutta Enkäläisen tämäkin ongelmia on Minkälaisia siinä sitten voi olla? No, mä oon vähän itse käyttänyt tätä kuuluisaa kokoomuksen tilataksi vertausta, että kyllähän siinä helposti saattaa sellainen vaara olla, että samanmieliset, samaan puolueeseen kuuluvat, Porukat sitten puhutaan ulko- ja jää vähän semmoinen illuusio, että tämähän nyt on omalla porukalla puhuttu, ja kaikkihan tässä on niin kuin messissä. Ja, ja kyllähän tuommoisessa ulkopolitiikassa on niin kuin tärkeää, niin NATO-prosessissa nähtiin, että, että siihen sitoutetaan aika laajasti eduskunta ja, ja myös niin kuin Ja tulee vähän niin varianssia ja, ja näkemystä, ja asioita pallotellaan, jos joku tuommoinen kriisitilanne tulee. Niin yleensähän sit Suomessa tämmöisissä asioissa sitten hommat hoituu, ja puhalletaan yhteen hiileen. Mutta on semmoista pieni niin kuin vaara, että tämmöinen ajattelu ajattelu ja muu niin kuin kapeutuu. On, ja myös pääministeriön on kokoomuslainen, joka myöskin on, vaikka hän johtaa kuitenkin EU-politiikkaa. Kyllä tässä on aika laaja tämä niin kuin ulkosuhteiden hoito kokoomuksella. Tästä mm. Meillähän on pitkä perinne parlamentarismista. Ja toki nytkin tehdään tämä ulko- ja turvallisuuspoliittinen selonteko. Viime viikolla aloitettiin käytännön työ siinä, ja, ja, ja siinä on oppositio mukana. Eli tota, tässä pitkä perinne on, mutta siinä on riskinsä, että sitten sitä eduskuntaa ja oppositioa ja muita puolueita ei ihan samalla tavalla oteta mukaan, jos kaikki on niin kuin yhdellä sovittavissa ja, keskusteltavissa. Ja sitten mä toivon tosi paljon, että, että tämä parlamentarismi näissä NATO-asioissa ja ulkopolitiikassa pysyy mukana, niin kuin meni NATO-prosessin aikana, että, että se niin kuin yhteys – säilyy ja eduskunta pidetään pidetään sitten hyvin informoituna. Et nythän ollaan vähän johtajapäissään, pyöritään näissä vaalitenteissä, koska jotenkin ajatellaan, että kansa toivoo tämmöistä vahvaa ulkopolitiikan johtajaa ja nämä vähän esiintyykin nämä ehdokkaat vähän suulla suuremmalla, kun ajattelee, että se miellyttää äänestäjiä, että sitten se arki koittaa ja oikeasti se tieto kulkisi. Et mä en pidä välttämättä huonona sitä, että se kirjataan kirjataan esimerkiksi lakiin, että ei olla sitten sen presidentin tai hallituspohjan, jos siellä tulee jotain hiertoa, niin ei olla sen presidentin hyvän tahtoisuuden varassa. Ihan samalla lailla sitten EU-asiat on niin selkeästi pääministerin alla, niin kyllä niin kuin Niinistönkin ajalla tiedetään sellaista, että hän on vähän kärtyisenä soitellut perään, että mitä siellä hallituksessa nyt oikein puuhataan ja, ja eikö tähän vähän hänellekin kuulu. Eli sitten toiseen suuntaan myös pääministeri muistaisi pitää presidentin sitten niin kuin ajan tasalla. Mutta eikö tämä on kumminkin perustuslain tasoinen kirja, kyllä, että se ei ihan kädenkään tässä. Sieltä käden perustuslakivaliokunnastahan vaan löytyy se tota, niiden mietinnöstä, tai löytyy tämä se Tämä on se asia, luomautus. mitä olen molemmilta... Henk kohta kysynyt molemmilta ehokkailta ero on siinä, että Haavisto haluaa sitten lainsäädäntötasolle ja Stub jatkaa tätä Niinistön tapaa pitää yhteyttä. Eikö se Mikä on ollut kyllä myöskin ihan hyvä tapa. Mutta se viesti ainakin eilen siinä maikkaritentissä oli se, että katellaan nyt vähän aikaa, mutta eihän se sanonut kategorisesti ei. Sano, niin, että, että miten tämä käytetään miten tämä lähtee Joo. menemään. sano tota, saanko Sanna sanoa niistä ydinaseista? No sano ydinaseista. ydinaseista. Ydinaseet vielä Joo. mietityttämään. Tota, sehän tuntuu olevan niin kuin ainoa tämmöinen nyt iso jonkinlainen, ainakin ainut asia, millä niin kuin tällä hetkellä haastaa Stubbia. Eilenhän Stubbi vähän hermostukin tässä, kun se oli itse asiassa niin kuin Maikkarin entissä tämä joku tästä Stubbin ydinaselinjasta kysyy ja vielä koplasi sen Sauli Niiniston kantaan, joka sanoi eilen siellä valtiopäivien avajaisten infotilaisuudessa, että hänen mielestään ei ole syytä avata keskustelua tästä asiasta. Ja tämä on sinänsä, tämä on jo tavallaan vähän No, jos puhutaan ydinaseesta, niin aina puhutaan niin isoista asioista, mutta tämä varsinainen kiistahan on vähän niin teoreettinen. Siinä puhutaan tästä niin kuin, tota, ydinenergialain, joka on parhaillaan muutenkin käsittelyssä, että tuleeko sinne näitä tota, rajoitteita ydinaseiden kuljettamisessa maan läpi ja ei. Mutta tota, mä luulen, että tämä kumminkin tulee vaikuttamaan aika paljon äänestäjiin. Että onhan tässä niin maailma muuttunut jos 20 vuotta sitten. Niin kuin Natokin oli semmoinen peikko kauhean monelle suomalaiselle. Ja ydinaseet oli vielä semmoinen vähän vanhemmalle väelle, joka on elänyt kylmän sodan aikana. Ja ydinaseet on niin kuin jo sanana semmoinen niin kuin aika karmaiseva. Ja nyt tätä Haaviston yritys tavallaan freimata Stubbi tämmöiseksi ydinaseintoilijaksi, mikä nyt ei siis pidä paikkaansa tässä mielessä. Mm. Mutta sehän tässä Haavistokampanjan yritys on ollut. Että tuota, varmaan tänä Ylen tentissä tästä kuullaan lisää. To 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 todennäköisesti. Pitäisikö tuo ydinenergialakin muuttaa niin, että tänne voisi tuoda ydinaseita? No se, että tänne tuotaisiin ydinaseita, sitä mä pidän aika epätodennäköisenä, että tänne kukaan niitä rupeisi tarjoamaan, niissä on vakiintuneet paikat, missä niitä säilytetään, mutta sitten on näitä äh, kautta kuljetusasioita tai, tai tiettyjä osia tai, tai tuota siihen liittyviä kysymyksiä ja sen takia se pitäisi se laki muuttaa, on mä oon sanonut aikaisemminkin ja mun mielestä se pitäisi tehdä, tehdä ja jos me ollaan Natossa me halutaan Täysmääräinen pelote, niin sen takia ei pitäisi itse asettaa rajoitteita sen suhteen, että miten sitä pelotetta sitten käytetään. Että tässä on samaa mieltä kuin Stubb, Stub, tota, hän on tuonut tässä valitenteeseen. Presidentti Sauli Niinistö piti eilen läksiäispuheensa eduskunnalle valtiopäivä avajaisissa ja melkoista läksytystä sieltä sitten tulikin talousasioista. Niin minkälaisia huomioita, Eeva, sinä kirjoitit siitä aiheesta kolumninkin tuonne maikkarille? No kyllähän se semmoinen aikamoinen murahdus, kurmuutus, yrähdys, miksi sitä sanoisi, en viti tuota kekkosta, kekkosta siteerata, siteerata, tässä ja kirjoita, kirjoita lähetyksessä, mutta tota Olihan se aika sarkastinen se kommentti siinä mielessä, että no kyllähän tässä talouden niin kuntoon kuntoonlaittajia on 16 vuoden aikana ollut, että kädet on ollut pystyssä, mutta mitään ei oikein ole tapahtunut. Ja onhan se talouspuhe ja, ja sen hallitusten niin kuin eri hallitusten muistuttaminen siitä, että tähän velkaantumiseen täytyy niin kuin puuttua, niin sehän oli niinistön niin alkukauden niitä keskeisiä arvojohtajia tai keskusteluavauksia aina toistuvasti niin kuin erilaisissa haastatteluissa ja puheissa. Kyllä. Niin on tämä velkaantuminen ollut onko tämä koko tämän 12 vuoden ajan niinistön varmaan niin lempiteema, jos puhutaan näistä arvokysymyksistä tai sisäpolitiikkaan liittyvistä asioista. Sitä kuultiin taas heille. Mm. Saatu sillä vähän korvat punottaa. En tiedä, mitä Mikko tulkitsi. Niin, Sipilä-hallituksen aikana varmaan oli, oli se niin kuin kovin, kovin koitos, mitä itse niin katsoi tätä, ja, ja silloinhan saatiin velkaantumista taitettua, hillittyä ja taitettua myöskin sitten ihan, ihan loppua kohti. Ja siinä joka tapauksessa pyrittiin sopimaan AY-liikkeen kanssa ja, ja tavallaan saamaan tätä sitoutumistakin, kyllä sopimukset ynnä muut. Ja kyllä me ollaan tästä josostakin niin eduskuntaryhmässä puhuttu ja, ja, ja se, että näitä parlamentaarisesti katsottaisiin eteenpäin, niin siinä on järkeä. Nyt on iso riski siinä, että kun sipilähallituksen hallituksen jälkeen, niin niin rinteen Marinin keikautti se aivan toiseen suuntaan. Nyt ollaan taas täällä laajassa, niin taas tämä voi lyödä sitten, sitten vasta-aallon seuraavien vaalien jälkeen. Ja tämä ei koskaan niin kuin oikein, että mutta nyt pitäisi kaikki saada sitoutumaan yhteiseen linjaan 2030-luvulle, kuinka tämä homma on niin kuin klaarattu. No taisi sanoa, että tässä ei nyt mitään seminaareja tarvita. Esit toiselta toisaalta miettiä, että kannattaa vasemmisto-opposition parhaasta lyömäaseestaan sitten luopua ja lähteä, lähteä tekemään jotain yli hallituskausien menevää niin talous. Ja, jäihän, kehtiä. siitä, jäihän siitä Sipilän hallituksesta, mikä toki teki sopeutusta, mutta jäihän siitä myös tänne niin kuin monelle kokoomuslaiselle semmoinen trauma, että kyllä niin kuin AY-liike heidän vinkkelistään vesitti sitten myös aika monta asiaa, vaikka nyt sitten paikallista sopimista sun muuta. Mutta tämä on semmoinen, että jos meinataan asioita saada eteenpäin, niin pitää pikkusen molemmilta puolilta joustaa, että, että siinä me keskitien kulkijat ollaan, ollaan niin kuin, että me mieluummin neuvoteltaisiin, kun että rytytettäisiin oikeiluja. Yksi aihe, joka on tietysti noussut näissä vaaleissa, toisin kuin esimerkiksi viime vaaleissa, on tämä toisen ehdokkaan seksuaalinen suuntautuminen. Ja tämä keskusteluhan lähti tästä Matti Rangan kysymyksestä, kun hän kysyi, että voiko tulla punainen vaate joillekin Haaviston äänestäjille. Ja sitten Helsingin yliopiston kansalaisbarometrin mukaan tämä itse asiassa vaikutti joka kolmanteen äänestäjän tai vastaajaan tämä Haaviston puolisoni. Niin mitä ajatuksia tästä koko keskustelusta? No ensimmäisellä kierroksella asiasta ei puuttuu juuri ollenkaan, hyvä niin ja eihän se kellekään mikään uutinen ole ja musta tuntuu, että aiheesta puhuttiin 12 vuotta ja 6 vuotta sitten niin kuin enemmän, mutta ehdokas Haaviston puolisona on sanonut, että totta kai tästä voi puhua ja varmasti se joillekin voi olla sitten yksi kriteeri sillä, että millä, millä perusteella sitten tota äänestysratkaisunsa tekee. Musta Stub itse sanoi tosi fiksusti, että että kyllä niin kuin presidentin tehtävissä ihan muut ominaisuudet on kuitenkin, millä sitä ulkopolitiikkaa johdetaan. Se on tyylikkäästi sanottu. Mm. Niin, sehän oli silloin 12 vuotta sitten, kun Haavisto oli ekan kerran presidenttiehdokkaana, niin, niin sehän oli kuitenkin, jos muistelee sitä aikaa, niin silloin oli just tasa arvona avioliittolaki hyväksytty, ja se oli tavallaan niin kuin iso poliittinen kysymys myöskin. Ja tota, varmaan siivitti myös Haavistoa osaltaan silloin toiselle kierrokselle. Kuusi vuotta sitten mun mielestä, niin kun tästä ei puhuttu oikeastaan ollenkaan, mikä ehkä johtui siitä, kun Niinistö oli niin täysin ylivoimainen. En se nytkään, no se nousi siellä ehkä siellä Matti Röngän tota, tota, puheissa, mutta tota, kyllä mä luulen, että tämä niin kuin, saattaa ehkä jopa hyötyä tästä. Mä luulen, että en, en, mä usko, että tämä niin kuin, häntä sinänsä haittaa, että ehkä tämä niin kuin, nuoren nuoremmalle liberaali äänestäjälle, niin ne taas muistaa, että ei tämä tasa-arvo ole ihan täysin toteutunut mutta edelleenkin aihe, mistä joutuu puhumaan. Minulle saattaa jopa hyödyttää haavistoa, mm. koska kovin kaikki äänestäjät tietää hänen, niin kuin, että hänellä on miespuoliso. Kyllä. Hei, puhutaan yhdestä aiheesta tähän loppuun, joka ei liity niinkään presidentinvaaleihin, mutta kun meillä on entinen puolustusministeri tässä paikalla, niin, niin kysynpä tästä Antti Häkkäsen kommenteista, kun hän totesi, että aikoo estää reservistä eroamisen ja, ja tuota, tämä haastattelu aiheutti sitten piikin reservistä eronneiden määrässä ja sitten Häkkänen myöhemmin pehmenteli lausuntoja. Ja nyt sitten paikallislehti Kyromaa hämmästelee tätä Häkkäsen takinkäännöstä ja toimintaa ja toteaa, että vastaus ei jättänyt tulkinnalle mitään sijaa. mitä ajatuksia tästä? No eihän tuo, kun se haastattelu lukee, niin eihän se jätä tulkinnalle niin kuin minkäänlaista sijaa. Ja paikalliset on yleensä aika tarkkoja. Myöskin se kokemus, mikä mulla on, niin tuossa nyt taisi olla nauhuri päällä. En tiedä, onko sitaatit tarkistutettu. Mutta ministerin pitäisi muistaa se, että hän ei voi pohdiskella. Ja se on aina, kun moukarilla löys, kun jotakin sanoo ja se sitten leviää kulovalkeen tavoin. Että oli sitten paikallislehti tai valtakunnanlehti tai kansainvälinen media, niin se, se, kyllä leviää se sanoma, jos se on sen luontainen. Ministeri ei voi pohdiskella. Mitä sä tekisit kun siis Ukrainan sodan alun jälkeen ennätysmäärä reserviläisiä on hakeutunut siviilipalvelukseen, niin mitä entisenä puolustusministerinä tekisit asialle? Että pitäisikö tuo reservistä eroaminen kieltää lainsäädännöllä? No ehkä pitäisi mieluummin sallia se, että ne, jotka syystä tai toisesta ovat joko sieltä reservistä eronneet tai ovat suorittaneet siviilipalveluksen, mutta haluavat sitten kuitenkin suorittaa asepalveluksen, niin se pitäisi pystyä sallimaan. Ja nämä on niitä kysymyksiä, mitä pitäisi niin paremminkin pohtia. Mun kokemus reserviläisjärjestö, reserviläisliiton puheenjohtajana oli se, että on paljon väkeä, jotka ei käynyt armeija, sitten sitä kautta hakevat niitä oppeja ja ja, ja, tulevat mukaan ja ovat isänmaallisia ihmisiä. Tämä kaikki vaikuttaa maanpuolustustahtoon niin olennaisella tavalla ja mun mielestä pitäisi mieluummin niin kuin siihen puoleen sitä, sitä, huomiota kiinnittää. Ne, jotka sieltä erooni niin siinä on varmaan erilaisia, erilaisia syitä, mitä, mitä taustalla on ja niitä pitäisi selvittää niin kuin paremmin. Pitäisi olla oikeastaan tiedossa, että ketä ne ihmiset on, minkälaisista sodan ajan, onko niillä sodan ajan sijoitusta vai onko ne tätä 900 000 massaa ja niin edelleen, ja sitten vasta tehdään niin kuin, niin kuin johtopäätöksiä. Mutta tätä ei oikeastaan kannattaisi niin kuin hirveästi ainakaan tässä sävyyssä pohdiskella julkisuudessa. Mitä ajatuksia, Eva? No, tämä on vähän ehkä tätä meidän uuden nato intoa, isänmaallisuutta, sotaretoriikkaa pyörii, pyörii niin, että hitaapia hirvittää itselläkin 20-vuotias poika, niin nämä asiat pohdituttaa, ja juuri aika vähän aikaa sitten armeijan käynyt, pohdituttaa, että ehkä vähän on ollut sitten vauhtia, vauhtia ja harkitsemattomuutta ministerillä, että Savolan puheisi on hyvä yhtyä. Joo, minua jotenkin Häkkäsen, ministeri Häkkäsen ensimmäinen reaktio oli se, että hän kiisti sanoneensa näin tai väitti, että hänen sanojaan oli vääristelty ja se on minusta niin, kuin, se on niin kuin jotenkin Tosi tyhmää ministeriltä, koska kyllä hän nyt varmasti tiesi sanoneensa näin ja koettaa kiemurella irti tyhmästä kommentista, että reilumpaa on sit myöntää, että Moka tuli, mikä hän sitten blogissa myöhemmin tekikin. Ja ehkä siellä on vähän muutenkin musta ollut tämmöistä taipumusta, että hän vähän peruttelee välillä sanomisissaan ja niin kistää sanoneensa jotain asioita. että on tapahtunut ennenkin. Mm. Aika monella poliitikolla on itse asiassa <coughs> <tätä> samaa kyllä. <coughs> että ja jos... Petteri Orpon asemahan tällä hetkellä on puheenjohtajana vahva, mutta kyllähän siellä koko ajan Semmoista profiloitumiskisaa Elina Valtonen ja Häkkänen käyvät ja tämmöisiä sitten vähän sattuu, kun on vauhtia päällä. Mm. Mutta näissä ulko- ja turvallisuuspolitiikan asioissa, niin siinä kansalaisiakin kannattaa aina mieluummin vähän rauhoitella. Ja, ja aika, aika vakaasti niinku harkita, että minkälaisia ulostuloja tulee, koska nämä on nyt, ihmiset on aika herkillä tällä hetkellä. Sunkin poika on Armeijassa mulla on aika moni äiti... On päässyt pois, että tietysti vaan ylipäätään tämä mm. sotatilanteesta puhuminen. Mutta moni äiti justiin mm. nimenomaan sitä huolta kantaa, että kun se poika siellä nyt on, että mitä hän tässä mahtaa tapahtua. Ja Näistä jutuista niin kun puhutaan paljon enemmän tuolla toritilaisuuksissa kuin mitä joitain vuosia aikaisemmin. Kyllä se enemmän ihmisten iholla on, mm. ja senkin takia sitä rauhoittelua mieluummin, ja sitten sitä yleistä maanpuolustustahdon nostatusta, johon on monia tapoja. Ja sitten mm. pitää muistaa, että jokainen meistä on. Maanpuolustusvelvollinen, oli sitten siviilipalveluksen käynyt tai asepalveluksen käynyt tai reservistä eronnut, mutta on siitä huolimatta maanpuolustusvelvollinen ja jokaiselle löytyy se tehtävä siinä tapauksessa, että jos pahinkoittaa. Ajatteleksä, että esimerkiksi presidentti Sauli Niinistö on toiminut väärin, kun hän on puhunut suursodan vaarasta ja esimerkiksi ydinsodan vaarasta? Ei, mutta kyllähän hän kuitenkin rauhoittelee aina ja joka kerta sanotaan se, että meidän rajoilla on rauhallista ja Suome ei mikään niin kuin konkreettinen uhka tällä hetkellä niin niin kuin uhkaa, eli tuota, siinä, siinä tilanteessa sitten, jos tilanne on vakavampi, niin silloin kannattaa, kannattaa niin kuin tulla ulos, mutta tuota, kannattaa aika vakaasti kyllä sanansa harkita. Hyvä. Vakaasti sanamme harkitsimme tässäkin keskustelussa. Kiitos oikein paljon teille ja kiitos myös katsojille. Me nähdään ensi torstaina ja silloin on jo Suomella presidentti tiedossa. Moikka! E